Kuinka löytää Keski-Suomen nuorisoseurojen aluetoimistolle? Etsi Jyväskylän kunnallistalo. Etsi kirkkopuisto. Ja lähde Vapaudenkatua kirjaston suuntaan. Kauniina kesäpäivänä voit nähdä oikealla Harjun ja Neron portaat. Ja edessäsi siintää aluetoimisto. Jos olet saapunut paikalle autolla, mene tästä porttikonkista sisään. Sieltä löytyy aluetoimiston parkkipaikka, joita on käytössämme 1 kappale. Kysy lupaa parkkeeraukseen aluetoimistolta. Pienen kävelyn jälkeen löydät oikealla ikkunaan liitettyjä tapahtumia ja lopulta aluetoimiston oven. Huonenumerot 19 ja 20 vastaavat soittoasi. Ja kuinka ollakaan pääsit sisälle. Tervetuloa nuorisoseurojen aluetoimistoon.